Hei vaan kaikille, mikä on Dino. Niin tänne pelataan. Ja tänään pissan kanssa. Niin toisaan. Wow. Hugo, tuu kattoo. Sain uuden viitan. Uuden viitan. Mä haluaisin tuolla vielä saa. Tuo mun vanha-aikaisen viittansa. Mä sain tää. Tee Tiiro videota. Eli tänään mä oon Dino ja tänään mennään tähän Tavus ja tuossa huuppelapusta jalko. Niin tänään me tehdään tätä vileutta niin kauan, että tää on niin hyvä ville. Mä teen viloita. Laitan pois. Mitä tuo tarkoittaa? Niin, että me tehdään mä olin Suomeen lippulainen ja tää on jokinlainen ihmisiä, niin tässä, jos menee tuonne päin, niin nuotaa tätä osan nuota. Ja mä jo, niin että tässä pitää pelata, että tää on niin hyvä peli, että tää on niin palaspeita. Se on lisään timaatin. Tuossa on kastimattia. Ja sitten me tänään tehdään tässä piloita, niin että tuossa on toi pahis. Tuossa oli toi pahis, että meidän pitää näitä tappasettia. No meidän pitää Keritä tästäkin joskus video. Vaikka nyt. niin pissen kanssa. Teet sä videota jo? Joo, ottakaa tippuna ja mä pääsen enää ylös. En vielä. Nyt tipun! Mä kuoin. Oot sä tehdä tästä video? Mä ei sitä tuossa ole. Yritti mielestä tulla mua päin. Se vaan yritti tulla mua päin, niin se joku tuntui näkymättön. Niin sitten tää on. Tuossa on pahis. Niin, että silloin nämä lakettileput, niin että lakettilepuilla, niin niillä voisi lentää aina johonkin paikkaan, niin ne on niin tärkeitä. Tuolla on niin hyvä pyssy, niin se yhtään vaan koko ajan tappaa mun kaikki. Niin että teemme mä vaan kuolen, kun niin, että toi plekki täältä meidän pistäisi pois. Mutta noin pois. Ja toi niin, että kukaan ei tiedä, että mä oon täällä. Niin tässä on vaan
No niin, paras peli tässä. Meillä on yksi tuollainen peli. Ja mä sain yhden neljä huonoa. Musta meillä on tosi huonoa. Itse mä kuulen. Sitten mä otan tuon. Kuka se oli? Ja että... Ja... tappaa minua. Niin, että mä oon Dino, niin mä aina kukestellaan tää ja pelataan tää 3D-pissen kanssa. Tää on niin hyvä peli. Tää on niin palas. Täällä vaan pelataan näin. Ja missä koko ajan kuolen jo. Mentiin kenttään, kun tää on huono kenttä. Niin että me tehdään näitä videoita niin paljon, että me ostetaan kirjoittaa näitä. Että mä en oo ainakaan kuullut. Mä en oo kuullut aina. Oli pieni, mutta mitä. Voitais näyttää muuta ja. Mä haluaisin tämän, kun tää on niin palas huono. Voittehan pelata samaa peliä. Leu se palain peli, niin se niin hyvä ja nopea. Just super. Ne on super nopea, kun ei siellä ne poppukentät, niin, mutta meidän pitää jatkaa näitä. Niin mennään pahuuda peliin. Pari palas. Me tuun kanssa kohdalla. Ja mä tapattu. Kulttrikappuja. Joo, entäs on ihmeen muita. Ei kun ei saa. Mutta sitten saan jonkunlaisesta muus. Niin että me tehdään näitä videoita niin paljon. Että on niin hauskaa. Tapetaanpas toi. Tapetaanpas toi. Joku on. Joo, ammuttu. Loput tanssi. On niinpä. Ja tossa. Tää on sellainen tulipistoli, joka tosi vähän huono. Ihan huono vähän. Tää on niin tää on paras pistoli. Eli on mun paras. Tää on mun paras pistoli. Niin. Loput on nää kaikki tää. Että mä kuulen. Se on nää myös. Paras peli ikinä. Kun tää on niin palasta, niin on tehdä näitä videoita niin paljon, että tässä on 10 vuosia nyt, kun tästä pitää olla. Niin mun pitää tappaa toi kaveri, kun se kuolee. Mä tosi, mitä noi tekee? Mitä tekee? Toi palas. Tyyppi. Eikä Dino on mä, niin että mä teen aina noita piloita, niin että Dino on myös tuolla ylhäällä. Mä en niin Dino vaan, ja tuo on oikein soittaa. Sitten
Annat Pelaaja, ootko sä hiljaa? Moja. No. Mitä? Niin, Äiti! no, kellarissa. Mitä? Ja nyt on huomioon. Me leipään se. Oikas. Joo, me tänään pelataan vielä, mutta se on niin aikaa, että me pelataan kukua, kun meidän pitää mennä kohta saunaan. Meidän pitäis ylhätä tätä maailmaa, että tää kukkuu. Meidän pitää hajuta. Se on paljon tyhjää. Oh. Ja tänään me otetaan noita yhtiä typpejä. Tossa pitäis luotia. Tää on sellainen vaikka pysyvä. Now, meidän pitää vaan kuiskeella. Tuo on paras peli, joka ikinä ollut. Niin me kyllä täällä pelaan. Eli